Taustalla kuuluu takkatulen rätinää. Vieressä kerää kissa. Tämä on ensimmäinen äänite, broadcast, jonka ideana on, että ensimmäisenä teen runoäänitteitä. Olen aina rakastanut runoja ja runojen lausumista. Ja olen pitkään toivonut voivani tehdä sellaisen jutun, jossa olisi runoja ja mietelmiä. Ja nyt mä ajattelin tehdä sitä tällä, että teen runomietelmä äänitteitä. Laitan ne broadcasteina, äänitteinä, mutta myös videoina. Silloin ne on enemmän käytettävissä äänitemuodossa, videomuodossa tai sitten blogin kautta, mutta en ala kyllä kirjoittamaan niitä runoja sinne blogiin. Tämä idea lähtenyt myös siitä, että mä haluaisin tehdä tällaisen päivästä toiseen eteenpäin menevän sarjan. Ja suurimpana tarkoituksena tässä on olla läsnä tässä hetkessä, tässä päivässä. Ja koen, että runojen mietelmien kautta on yksi hyvä tapa olla läsnä tässä hetkessä. Ja tällä kun teen ne äänitteinä, niin niitä voi kuunnella sitten vaikka sillä omalla kännykällä. Ja tarkoituksena on vähitellen kerätä vuoden jokaiselle päivälle yksi runo. No, aloitetaan tyhjästä. Eli tänään on tehty sitten ensimmäinen runo. Ja noihin teksteihin kyllä sitten tuonne laitan, että kenen runosta on kysymys, mutta äänitteissä en mainitse runoilijoita. Ja sitten jossain vaiheessa varmasti teen jotain omia runoja ja mietelmiä, mutta siihen nyt en tällä hetkellä vielä lähde. Innostuin tästä jutusta niin, että meinas jäädä takkatulet sytyttämättä. Ja kun on rakentanut tuossa tuommoista blogia ja pohjaa sille. Eli tämän koko jutun nimi on Iki nyt. Tarkoittaa ikuisuus on tässä hetkessä nyt. Juuri tämä hetki, nyt hetki, on koko ikuisuus. Koko se, mitä meillä on. Ja nauttimalla, olemalla läsnä tässä, me luodaan myös se tuleva ikuisuus. Tämä on oikeastaan se mun idea niin kuin siihen, että olla läsnä tässä ja nyt. Nyt ajassa ikuisesti. Ikuisuus ajatuksena on aika iso ajatus, koska useimmiten läsnäolo on sellainen, että ihminen
helposti menee johonkin menneisyyteen, alkaa miettiä menneitä tapahtumia. Tai sitten pujahtaa tulevaisuuteen, suunnittelee tulevaisuutta. Mut ikuisuus sisältää tämän kaiken. Ja iki nyt on oikeastaan sitten se nimenomaan läsnäolo tässä hetkessä. Ideana on myös tulevaisuudessa ajatella tällaisia läsnäoloon meditaatio, äänityksiä tai muuta, mutta ne sitten silloin tulevaisuudessa, koska nyt ollaan tässä hetkessä ja tässä hetkessä on ikuisuus ja tässä hetkessä on ensimmäinen runo, mietelmä ja tästä se kaikki alkaa ja tässä kaikki on. Hilisyttäminen tarkoittaa sitä, että tämä nauhoitus tällä erää on päättynyt. Tai se on aina alku.